niin vetän niitä. Terve. Mopsu on siellä tässä tavaisen vei. Tässä ne kutsu tuommoisen tärkeän tilaisuuden. Tuutteko te veetteeksi? Tuutteko veetteeksi? Sisään. Joo, tulkkaan tosiaan. Mulla tässä äijä ilta. Jaa. Kännissä. Nyt tuli veetteitä. Veetteitä tuli. Juman kohta konaukkoja. Jaa, sinä teet täällä striimiä. Vai? Joo. Joo. Tulkaan käymään jutulla. Ei kuule, jutellaan mieluummin sillä, että ei olla striimissä, kun minä tuossa katsoin, että sä olit vissiin lähettänyt semmoisen viestin, että haluaisit jutustella. Niin. Mitä? Kato, kun tuossa oli En oo kyllä laittanut. Ai jaa. Se on varmaan, kato kun on niin kuuluisa ihminen, niin joku ehkä niinku minun puolesta laittanut. Niin just. Ootteko te jotakin Jehovan todistajia on, joo. Ai joo. No tulkaapa käymään täällä. Täällä on varmaan se Jonne täällä chatissa on, joka on laittanut teille viestiä. Tulkaapa viipahtamaan tässä. Joo, haluaisit sä jutella sitten muuten asiaa? No en kyllä oikein. Mä en... Tulkaapa käymään tosiaan tässä. No hei, kuule, antaa olla niin, palataan. Joo, Jonne on soittanut Jehovat mulle. Joo, ei mitään, kuule niin, toivotaan hyvää jatkoa ja No ikkat siinä. Käykkä tässä hetki tässä. Sanokaa terveiset näille. Ei me tulla, kiitoksia. Kiitoksia, kun katsotaan toisen kerran vähän ujoa porukka, kato niin. No ei No, tätä niin, ujostella. Oon mä nähnyt sun video tässä silloin. Ai ootte nähnyt? Se juttuja. Joo. Siis ootteko te niinku Jehovan todistajia? Jehovatodistajia. Joo. Ei saatana. Joo. Siis siellä, katsoko tätä, mä seuraa tuhansia ihmisiä, niin Niinpä. ne jotkut on laittanut niinku tollasen, tollanen pilailukeissi. Joo. Pilailujuttu taittaa olla. No niin, ei mitään, kuule niin. Eikä tästä tuu laskuu mulle. Ei tietenkään tule. Joo. Ei. Joo, ei tosiaan Ajateltiin käydä katsomassa vaan, että voiko se olla, että oikeasti. Niin. No joo, on vahvoillaan tosiaan tälleen. Ei ole mitään, joo. Joo, niin tervetuloa tuonne tilaisuuteen. Niin, kyllä. Katsokaapa mitä paljon mulla on burgeria. No, tää on 7,7%. Pitäisikö mä antaa? Haluatteko kallia? Kiitos, ei kuule, mutta jos Joha ihan ite, niin saa nautiskella. Mä voisin antaa. Ei mene hukkaan sulla, joo, ei mitään, kuule toivotaan hyvää jatkoa. Siinä on hyvä kutsussa tosiaan, se on 19. päivä semmoinen tilaisuus, kun se on. Joo. Se on tuommoinen Jeesuksen kuoleman muistuus. No niin, joo. Eikäs Hyvää jatkoa. Joo, kiitos samoin. Joo. Joo, voi helvetin tölöhäkkeet. Älkää tehkö tällaista. Siinä kävi Jehovat. Voi perkele. Älkää tehkö tällaista. Onneksi ei tullut laskua. Onneksi ei laskua tullut. Ei oo tälläkään kameraa.